No ehkä yleisesti parasta on ollut kaikenlaisen uuden oppiminen, mutta ehkä sitten siinä finaalityössä erityisesti niin mä tykkäsin siitä, että se kun pääsee oikeasti käsiksi siihen aineistoon ja pääsee kysyä kysymyksiä ja etsiä sieltä niitä vastauksia, tekee niinku havaintoja ja tekee oivalluksia. Että sai koittaa monta uutta asiaa ja oppi käyttää uusia ohjelmia. Vaikka se sai tehdä kavereiden kanssa yhdessä sitä esitystä. Siinähän oli aiheena tänä vuonna siis ympäristö. Ja siinä oli nimenomaan oma ympäristö, niin mä rupesin miettimään, että mitä mun ympäristössä on. Niin mun videossa on, siinä näkyykin, että on tehdas keskellä kaupunkia, niin siinä mä otin niin kuin aiheeksi energian. Ja rupesin sitten etsimään vaan erilaisia energiatilastoja tilastokeskuksen sivuilta, Eurostatin sivuilta. Se oli aika pitkä prosessi, etsiä just sitä materiaalia, että minkälaisia tilastoja löytyy. Se oli ihan hauska prosessikin, että sieltä löytyi kaikkea kiinnostavaa. Oli ajatus, että jos on ympäristö kyse, niin varmaan olisi eläimet. Ja sitten Saksassa, kun olin koulumatkalla Saksassa, niin siellä sain ideaa, että vaikka niistä luonnonsuojelualueistakin mukaan. Ja sitten tavallaan sillä matkan aikana vaan oli vähän miettimistä ja näin. Ja sitten kun tulitiin takaisin, niin sitten vaan hommiin. Tänä vuonna erityisesti oli helppo motivoida, koska nämä meidän opiskelijat, jotka osallistuivat, niin olivat itse asiassa jo vanhoja konkareita, eli ovat osallistuneet jo aikaisemminkin. Eli ei tarvinnut muuta kuin ilmoittaa päivämäärä ja oikea osoite, niin kaikki hoitui. Se oli loppujen lopuksi aika yksinkertaista. Toki minä mainitsin oppilaalle tästä kilpailusta ja kun he eivät osanneet sanoa juuta eikä jaata, niin minä omatoimisesti ilmoitin heidät mukaan tähän kilpailuun. He toimivat täysin itsenäisesti, eli mä toimin vain tiedon jakajana ja informoijana ja muistuttajana. En millään tavalla ohjannut heitä näissä tehtävissä. Jotenkin sitä itse tulee sellainen olo, että tässä on ollut enemmän vaan sellainen tiedon välittäjä. Että tämä ryhmä, mikä täällä on ollut, niin he ovat olleet hirveän omatoimisia. Yhdessä pohdimme, mihin kannattaa keskittyä, mikä kuulostaa hyvältä, mitä kannattaisi jatkaa ja miten joitakin asioita voisi sitten syventää. Piirreltiin yhdessä hahmotelmia liitutaululle. Ja sanoisin, että kärsivällisyys, koska teknisiä ongelmia tuli tosi paljon, niin sitten oppi olemaan vaan kärsivällinen niiden kanssa aina. No, editointiohjelma tuli tutuksi ainakin minun ohjattavalle oppilaalle kakkosvaiheen tehtävää tehdessä. No, perus tilastomatematiikkaa ja tilastojen tekemistä. Kyllä mä luulen, pojat sitten niin kuin, tilastotieteeseen niin kuin siitä innostuvat niin kuin enemmän kuin jos ei olisi tätä kilpailua ollut. No, ehdottomasti suosittelisin, että tässä voi just oppia tosi paljon kaikenlaista. Palkinnatkin aika hyviä. Et varsinkin jos on vähän semmoinen utelias luonne, ei pelkää numeroita, niin suosittelisin ehdottomasti kyllä osallistumaan. Kyllä, tämä on mun mielestä ollut tosi kivaa ja kannattaa kyllä osallistua. Aivan ehdottomasti. Tämä on mun mielestä hieno juttu, että tällaista järjestetään. Ja ainakin nyt tähän asti lukiossahan on hyvin vähän tilastoasioita pystytty käsittelemään. Ne ei vaan yksinkertaisesti mahdu sinne opetusohjelmaan. Tämä on aivan loistava lisä.